Monia juoksijoita aina askarruttaa tämmöinen termi kuin droppi. Mistä droppi tulee? Sana on drop ja tarkoittaa kannan ja päkien välistä korkeuseroa. Yleisimmin tänä päivänä se on 4-8 mm. On olemassa toki myös 0 mm ja 10 ja yli 10 mm, mutta suurimmassa osassa kenkiä New Balancella on 4-8 mm ja samoin Hokalla on 4-6 mm dropit. Esimerkiksi tässä Bondissa on 5 mm kanta korkeampi kuin päkiä. Ja tässä 1080 on 6 mm korkeusero. Ja dropin idea on puhtaasti terveyden sateenvarjon alla, että ei juosta jyskytetä kantapää edellä, että oteta koko kropan painoa kantapään kautta, vaan pyritään pehmeäseen laskuun kevyesti kantapään kautta tai puhtaasti midfoottina, jolloin saadaan koko kengän painonnus parhaiten haltuun.